No niin, melkein ensimmäiset itkuvat kuin raivarit. Laitettiin viikonloppuna tommoset kevytpeitteet tuonne. Naapurilta saatiin pöllittyä pöllejä, että pysyy kiinni ja oikein katsoi hienosti, että ei pitäisi tuulla pahasti. Mutta nyt voin sanoa, että tuulee. Meillä oli just äsken aloituskokous ja alkoi tämä meidän pöllirakennelma vähän pettämään. Ja tuolla äsken nyt sitten laitoin vielä tuohon keskellä niitä pöllejä, kun tuossa on tuommoinen rajajuttu. Niin tuo, missä näkyy tuommoinen kepukka nyt tuolla, niin siinä on semmoinen aika hemmetin iso aukko sinne ontelolaatteen sinne tuulettua välipohjaan. Enkös äsken hupsauttanut jalkani sinne, että nyt koskee jalkaan, niin saa prkleesti. Mutta täällä nyt on linkkailu ja laittanut vielä lisää näitä pöllejä tänne, mutta joo, en vielä itke. Mutta ei ollut kaukana, ei turhautumisesta, vaan lähinnä kivusta. Mutta tiedän, että ei ole muuta kuin lihasvaurio. Kaksi isoa mustelmaa tulee jalakään, se on siinä. Tai sanotaan, että onni onnettomuus, ei käynyt taas pahemmin. Mutta siinä nyt sitten varmaan sanon miehelle, että voi tulla vielä töiden jälkeen laittamaan vähän. Minun pitää lähteä nyt töihin hommaamaan rahaa, että saadaan maksettua tämä homma. Moikka moi!